Tule vähän lähemmäs. No niin, tervetuloa myös siellä internetin puolella olevat katsojat mukaan tähän veropoliittiseen keskustelutilaisuuteen, jonka nimesi myös juosti Kotkan veropäiviksi. Meillä on täällä jotakuinkin täystupa täällä Kotkassa ja toivottavasti siellä on myös runsaasti katsojia linjoilla. Minä olen Ville Aarnio, talousvihreiden puheenjohtaja. Meillä on täällä myös paljon Kotkan vihreitä paikalla ja myös sitten vihreitä ympäri Suomen puoluevaltuuston jäseniä ja muita paikalle saapuneita. Ja voisin aloittaa pienen esityksen. Voisin puhua ihan alkuun vaikka verotuksen tarkoituksesta vähän. Eli semmoinen iso oikeastaan jo puoluetta jakava kysymys on ihan siinä, että mikä on verotuksen perimmäinen tarkoitus. Me voidaan nähdä siinä 3 asiaa. Ensinnäkin tietysti kerätä rahaa julkisten menojen kattamiseen. Tämä on mun mielestä itsestään selvä ja sellainen asia, jota ei pitäisi uhrata minkään muun päämäärän takia. Muuten asioita toimimaan. Mutta meillä on myös muita. Toinen asia, mikä tosi usein nousee, on tasata sen avulla tulo- ja varallisuuseroja. Siksi meillä on progressiivinen verotus. Tämä on tavallaan ymmärrettävä osa verotusjärjestelmää. Mutta sitten olennaista on se, että miten nämä rakentelee yhteen. Sitten on 3. asia on ohjata ihmisten ja organisaatioiden toimintaa kaikenlaisissa muissa poliittisissa tavoitteissa. Ja tässä taas sitten voisi todeta, että ihan parhaimmillaan se on niin tosi sujuvaa. Silloin kun meillä on joku semmoinen kvantitatiivinen, jopa mitattavissa oleva ulkoisvaikutus, jota me voidaan hinnoitella sen verotuksen avulla. Kun huomataan nyt, että tässä on tietenkin 2 puolta, ne ulkoisvaikutukset voi olla hyviä tai huonoja. Että meillä voi olla joku haitta, jolloin me säädetään haittaveroja, jos se on oikein suuruinen. Sitten seuraa sellainen tilanne, että se on vähän niin kuin neutraalia. Että me ei oikeastaan se verotus ei ole silloin vääristävää, vaan päinvastoin se korjaa vääristämään käyttäytymisessä. Jos ihmiset niin muuten tekisi jotain asiaa liikaa siksi, että siitä on niille itselleen hyötyä, mutta jollekin muulle ihmiselle tai muulle yhteiskunnalle tai luonnolle haittaa, niin me voidaan tämä vääristää korjata sen haittaveron avulla. Mutta sitten vastaavasti meillä voi olla tietysti hyödyllistä toimintaa, vaikka joku koulutus voi olla sellainen, josta on ulkoishyötyä tai joku tutkimustoiminta yrityksissä voi olla sellaista, josta seuraa hyötyä koko yhteiskunnalle. Ja silloin niin kun se on sitten perusteltavaa olla, jos on haittavero, niin meillä voisi olla hyötytuki niin vastaparina. Joko joku verovähennys, jos me puhutaan verojärjestelmän sisällä, niin voi olla niin tavallaan veron alennus siitä hyvästä, että joku toiminta on meidän poliittisesti suorimaa, tai sitten voi olla sitten ihan suora menopuolen tuki. Ja sitten kuitenkin sit tässä poliittisen ohjauksen kohdalla niin kannattaa miettiä sitä, että se tarkistaa tämän kokonaisuutta kerrallaan. Eli se verotus on vain yksi mahdollinen väline toimia. Ja useimmiten on niin, että ei kannata kovin monta päällekkäistä systeemiä. Ikään kuin ei kannata liian monella tykillä ampua samaan maaliin. Että kannattaisi yhdellä ja tarkasti ja riittävän kovaa. Että jos valitaan se verotus, niin säädetään se semmoiseksi, että verotus on tehokas väline ohjaamaan. Ja jos käytetään jotain muuta, niin sitten ehkä ei tarvitsekaan sitä verotusta enää päällä. Mutta usein mä ajattelen ainakin itse, että verotus on tosi hyvä keino. Se on silleen niin kuin, ja ylipäänsä niin kuin,
taloudellisten kannusteiden säätäminen on semmoinen pehmeä keino tehdä politiikkaa. Eli kun me katsotaan, minkälaisia intressejä toimijoilla on, ihmisillä, yrityksillä, mitä tahansa, niin tavallaan vaikuttamalla niihin me pystytään aikauttamaan tila, jossa ne toimijat ihan itse tavoittelevat niitä asioita, joita halutaan tapahtua sen sijaan, että me annettaisiin jotain käskyjä ja tietoja ja määräyksiä ja sitten ne nurisiksi vastaan. Eli aika usein niin kuin erilaisilla taloudellisilla ohjausmekanismeilla, vaikka EU:n päästökauppa on hyvä esimerkki siitä, että asioita on saatu tapahtumaan, kun on pantu hinta ja maailma on saatu muuttumaan sen seuraavaksi. Joo, tulontasauskysymys on vähän niin kuin semmoinen erityisen riskialtis. Mä mainitsin tuossa aikaisemmin. Sitä, miten me parantaa köyhien asemaa, eikä sitä, että jos me nyt ollaan itse jotain keskiluokkaisia ihmisiä, että me niin kuin kauheasti vaivattaisiin päätä sillä, että se nyt harmittaa kovasti, että jollakin on enemmän kuin minulla. Tämä ei saisi olla politiikan, vaikka se sitä kovin helposti on edelleen. Sen sijaan ajattelen, että miten meidän pitäisi suhtautua kaikkiin yhteiskunnan taloudellisiin menestyjiin on yrittää saada niitä maksamaan enemmän veroja. Ja se tarkoittaa usein sitä, että niille pitää myös itselleen jäädä siitä jotain. Eli tämmöinen niin kuin iloisen veronmaksajan konsepti pitäisi olla kyllä niin kuin vihreidenkin talouspolitiikan ytimessä. Se, että mietittäisiin enemmän sitä, että miten me voidaan saada ihmiset tekemään itse jotain, mikä tuottaa enemmän verotuloja, ja samalla sen on yleensä tuotettava myös heille itselleen jotain hyvää. Eli siitä tulee se niin kuin, että verotuksesta pitää jäädä myös veronmaksajalle käteen jotain. Ja liian kireä verotus väistämättä vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen. Tässä on oikeastaan semmoinen jännite tällaisen asian kanssa, mitä mä kutsun kohtuullisuuden etiikaksi. Meillä on Suomessa ja Pohjoismaissa aika vahva tämmöinen normi, että kohtuullisuus on aika vahva hyve. Ja siinä on tosi paljon hyvää. Siinä on niin kuin, normaali suomalainen, niin usein niin se haluaa itselleen kodin ja se haluaa ehkä auton ja kesämökin ja veneen ja käydä kerran vuodessa jossain lomamatkalla ja tämän tyyppisiä asioita. Tyypillisesti, niin miten mä näen asiat, useimmat haluaa suurin piirtein samaa kuin muilla, niin kuin vertaisilla asioilla. Mutta suhteellisen vähän on sitä, että haluttaisiin ikään kuin pröystäillä ja se ei kuulu meidän kulttuuriin. Me haluttaisiin niin nokitella toisiamme jossain tällaisessa sosiaalisten hierarkioiden nollasummapelissä. Ja tavallaan meidän taloudesta menisi valtava osa siihen ylellisyystuotteisiin, millä ainoa funktio on niin signaloida sitä, että mulla menee paremmin ja naapurilla menee huonommin. Ja tässä on tosi paljon hyvää. Mutta se samalla johtaa siihen dilemmaan, että samaan aikaan me monesti kuulemme vaikka moitittavan suomalaisia yrityksiä siitä, että miksei ne investoi enemmän, miksei ne panosta tutkimukseen ja kehitykseen ja ota riskiä ja yritä tavoitella puuta taivaalta. Ja nämä on vähän niin kuin kääntöpuoli toisistaan. Tietenkin kun puhutaan isoista pörssiyrityksistä, siellä taustalla on sitten amerikkalaisia instituutioita, jotka soittelee valtapelimerkkejä siellä, mutta
jos me puhutaan suomalaisista yksityishenkilöistäkin, joilla sitten on niin kuin ylijäämiä, joita voisi sijoittaa ja panostaa siihen tulevaisuuteen. Niin siis siinä on ongelma, että jos meillä on se suomalainen, joka on saanut sen talon ja auton ja kesämökin, ja se ei tarvitse enää muuta. Ja sitten silloin olisi 1 000 000 tai pari ylimääräistä sijoitettavaksi. Niin, haluatko ottaa riskiä? Ja varsinkin tietysti tulee siinä vaiheessa, että pitäisi ottaa velkaa ja laittaa oma talo pantiksi siihen, mitä siinä on voitettavaa, jos verotus on kovin kireä varsinkin. Anteeksi puheenjohtaja. Joo, saa keskeyttää. Joo, jotta me saataisiin keskustelua aikaiseksi. Voisitko nostaa sieltä jonkun teeman, jonka sä toivoisit sitten täällä keskusteltavan halki? Joo, tullaan kohti. Joo, eli mä olisin ehkä vähän synkein kuvan siitä, että miten niin kuin haastavaa se on ikään kuin saada kannustettua siihen, että me saadaan niitä iloisia veronmaksajia, jotka yrittää panostaa hirveästi lisää ja luoda kasvutarinoita. Googlella on kerättynä 100 miljoonaa siitä, että on perustunut joku startupin, niin keksisi siinä vaiheessa, että miten se muutetaan 100 miljardiksi tai jotain vastaavaa. Meidän kansantalouden tavallaan tila pitkällä aikavälillä riippuu tosi paljon näistä, eikä siitä, miten niin kuin tämmöinen niin kuin ylläpitävä talous toimii. Se ei ole ihan niin synkätä, että mä ajattelen tosiasiassa toki niin kuin suurin osa liike-elämän ja sijoittamisen ja logiikasta ylipäänsä toimii aika lailla suhteellisen lineaarisesti, että siellä on sellaisia kannattavuuslaskelmia, panostaa noin paljon rahaa, niin paljon kun saa sitä takaisin ja tavallaan niin kuin, niitä sijoituksia kyllä tehdään ihan silloin, jos siinä on joku uskottava polku siihen, että miten siinä saadaan tuottoa. Mutta silti siinä on tavallaan löydyttävä se polku sinne ikään kuin lopullisen päätöksentekijän tavallaan hyötyyn saakka. Eli se niin kuin, meidän on löydettävä niitä keinoja, joilla me saadaan se niin kuin, ikään kuin sijoituspäätöksen tai investointipäätöksen tekijän tasolla kannattavaksi se investointi riskillisempäänkin, mutta yhteiskunnalle niin kuin laajassa korissa hyötyä ja kasvua tuottavaan toimintaan. Ja tässä niin kuin semmoinen konkreettinen juttu, joka on vähän mun lempilapsi, josta on puhunut vähän joka paikassa, on tämä yhteisö- ja pääomaverotuksen yhteispeli. Eli se, että miten me verotetaan toisaalta yhtiöitä ja toisaalta sitten niiden omistajia. Ja tämä on sellainen, missä mä näen sellaisen useamman miljardin ilmaisen lounaan, missä voisi saada verotuloja lisää ja samaan aikaan tehdä toiminnasta kannattavampaa. Eli se on se, että kun meillä on 2 keinoa verottaa yritystoimintaa, toinen on se, että me kerätään vero suoraan yhtiöltä heti kun se tekee tulosta, ja toinen on, että me jätetään se verottamatta, annetaan sen olla siellä, sitten vasta se jaetaan osinkoina, me verotetaan niitä osakkaita. Tämä ensimmäinen on monta kertaa tuottavampi. Se on siis niin kuin, mitähän se olisi, osinko veroista kertyy kokonaisuutta ehkä 1,5 miljardia ja yhteisöverosta on joku 7 jotain. Se on aika iso ero jo niin nykyisenä silleen. Eli niin kuin me nostamalla yhteisöveron noin 25%, niin käytännössä valtiolle tiedettäisiin enemmän kuin mitä yhteisöveron nykyisin yhteensä. Toihan on vaan harhaa siitä johtuen, että suurin osa omistajista on vapautettu tuloveroista. Tarkoitatko sä osinkojen vapautusta? Osinkoja, ja siellä on niin paljon instituutioita, jotka ei maksa tuloveroa siitä, niin sen takia tietenkin yhteisövero on huomattavasti suurempaa, koska toinen puoli kolikosta on vapautettu verosta. Ei se sitä, se tulee aika lailla osingon suhteesta.
Siis on siellä sitäkin, mutta sitten siellä aika lailla tulee osingojen suhteesta. Eli se kyse on siitä, että se osinkoveron maksaminen on vapaaehtoista, tai osinkojen maksaminen on vapaaehtoista. Eli yleensä, jos yhtiö maksaa vaikka 30% tuloksesta osinkona, niin sitten sinne jää 70%, joka jää verottamatta. Se tarkoittaa sitä, että silloin mitä suuremmaksi se osinkovero laitetaan ja mitä pienemmäksi se yhteisövero, niin sitä on todella vaikea. Vaikka jos me määrättäisiin vaikka 100% se osinkovero, niin silloinhan me varmasti ei saisi yhtään mitään. Pointti oli se, että sä oletat siinä kuviossa, että ne nyt verosta vapautetuille omistajille ei samaan aikaan laitettaisi tuloveroa. Joo, no toi on tavallaan eri kysymys. Mä puhun enemmän siitä, että mä kannatan sinä sitä, että pitäisi olla kaikki samalla viivalla ja meillä on myös instituutioita. Puheenjohtaja, mä haluaisin nyt johtaa keskustelua semmoisen vähän yleisemmälle tasolle, koska se ei nyt tämän ajan puitteissa tällä porukalla niin näin yksityiskohtaisella tasolla vaan ennemmin niin uskoisin, että porukalle on ja niin kuin jäsenkunnalle olisi hyödyllistä miettiä sitä, että mitä pitäisi tehdä, mitä pitäisi viestittää, mitä meidän niin kuin sanoman pitäisi olla verotuksen ja miksei niin kuin elinkeinotoiminnan ohjauksen suhteen, jotta puolueen kannatus nousisi ja siten me tosiaan päästään soveltamaan. Mitä sitten toki pitää niin kuin omassa kammarissa ja tahollamme niin hieman tosi teräväksi. Mutta se on sitten pienen ja osaavan porukan tehtävä saada se kasaan. Se valitettavasti vaan on niin, että suurin osa ei jaksa kuitenkaan niitä yksityiskohtia sillä tavalla punnita eikä oikeastaan kykene. Ei, mutta aika täällä on näitä yrittäjiä kuitenkin, vielä odotetaan vähän vanhemman polven yrittäjiä, jotka on elänyt ehkä vielä 90-luvun aikana, kun oli avoifiskaalsysteemi ja edelleen aika moni aikailee sen perässä, jolloin oli niin, että se oli neutraalia, eli sillä kerran maksat firmaan verot, niin sen jälkeen se on ihan sama, miten siirryt sitä omaan taskuun sieltä. Ihan sama, mutta siinä ei ole uutta kannustetta siihen, että tarvitsisi pitää se raha sama firman sisällä. Tässä on tämä kassavirtapuoli, mutta se on toinen puoli, että se myös tämmöinen systeemi, mikä meillä nyt on, se myös jarruttaa vihreätä siirtymää siinä, että ne rahat kannattaa aina pitää saman firman sisällä, missä ne on syntynyt, eikä sijoittaa johonkin uuteen. Ehdotan, että jos halutaan nostaa korkeammalle tasolle, niin siitä olisi ehkä hyvä keskustella, koska siitä ei varmaan hirveä konsensusta, että mitä kokonaisveroastetta puolue tavoittelee. Ja puolueella ei sitä kyllä kantaakaan taida, eikä ainakaan mikään kirjattuna ollut. Toi on hyvä. Miten määrittelisit sen, ikään kuin, millä tavalla mitataan sitä? Siis suhteena BKT:stä, mikä on verojen, ja jos otetaan tätä keskustelua turhaan rajata, niin verojen ja veronluonteisten maksujen kokonaissumman on prosenttiosuus BKT:stä. 40 taitaa olla sitä. Eli varmaan 42. Sehän on tietysti vähän sahannut. Siinä on myös se, että osa niistä asioista on, niistä maksuista, mitä kerätään, niin osa niitä on semmoisia, että valtio tai kunta tai joku tällainen tekee itse jotain. Sitten osa on semmoista, että se jaetaan uudestaan. Ja sitten se, mitä valtio, mitä niin kuin julkinen valta itse tekee, niin onko se joku 20% ehkä, siis BKT:stä, ei siitä summasta, ja loput menee jakoon. Et se on niin kuin ihan silleen mielenkiintoista, jos me voit miettiä, että me haluttaisiin perustulojärjestelmää, ja perustulo esimerkiksi korvaa sitä, että on matalaa verotusta ansiotulolle jossain alkupäässä. Sitähän se niin kuin osittain tekee. Sitten on korkeampi tulovero, mutta sitten on se perustulo, minkä takia se niin kuin netto on sama tai parempi. Niin silloin nousee se kokonaisveroaste, mutta niin kuin, onko se niin kuin mielenkiintoista, että se on noussut
kun sit se raha on tavallaan liikkunut eri paikkoihin. Ei se ekvivalentti ole, koska siinä on kuitenkin vaihtuu se marginaalinen veroaste. Kannustimet on erilaiset. Perustulon suuri syy on siinä, että se nimenomaan se alapään tavallaan efektiivinen veroaste on mielettömän korkea nykyisin. Joo. Mutta se silleen, että sekään prosentti ei ole silleen ihan yksiselitteinen, että mitä siitä pitäisi ajatella. Mutta sitten taas toisaalta ne tulonsiirrot, nehän on myös silleen, että se vaihtelee vaikka sitä, että millainen meillä on väestörakenne. Että sit, jos on väestöpyramidi sellainen, niin kuin se on nyt semmoinen se pyramidi vasta semmoinen hyrrä, niin sitten sen pitää pyöriä tietyllä tavalla, että pystyssä. Ja sitten se asettaa myös rajoja silleen, että se on 20%. Toisaalta taas mentiin niihin heiniin sinne, niin sitä voi myös lähestyä yksinkertaisesti abstraktilla tasolla, että tavoitellaanko me Brittien ja Yhdysvaltojen tyyliseen suuntaan menemistä, jolloin nämä prosentit on pienempiä ja palveluita on vähemmän, vai mennäänkö me vielä ylöspäin, me ei olla maailman kireimpiä kokonaisveroasteen pitäjiä, löytyy maailmasta kireämpiäkin valtioita, kumpaan suuntaan mennään valtiomuotona. Tähän saa heittää kommentteja, mutta minulle tulee mieleen, että yleensä vihreiden keskusteluissa niin tässä kohtaa niin kuin, se, mikä on niin helppo myydä, on se, että me halutaan aika lailla pysyä kimpassa muiden Pohjoismaiden kanssa. Se on tosi vaikea sen mikä tasoa, mutta niin kuin se, että jos niin kuin, tässä lähdetään argumentoimaan, yleensä löytyy se, että Ruotsissa tai Tanskassa tehdään näin. Että tavallaan siitä poikkeaminen vaatii tavallaan meidän porukassa niin kuin tosi hyviä argumentteja, että me oltaisiin kovin kaukana siitä. Nämä on lähinnä ne verrokit siinä, mihin me tosi paljon näytetään vihreissä katsovan. Mites nuo verotuksen progressiivisuus, niin onko se meillä suurin piirtein samanlainen kuin muissa skandinaavisissa maissa? Kun mä muistelen, että silloin aikoinaan kun ODE selitti perustuloa, niin mä olin hirveästi vastaan sitä, että siihen ei sisältynyt sitä progressiivisuutta, vaan hän piti sen hyvin sellaisena tietynlaisena mallina, joka ei muuttanut sitä, että otettaisiin suurituloiselle enemmän. Niin, jos määritellään progressiivisuus silleen, että tuloveroasteikossa pitää olla eri prosentteja, niin joo, silloin yhden marginaaliveroasteen malli ei ole progressiivinen, mutta käytännössähän meidän kuntaverotus on toiminut iät ja ajat niin, että kunta määrää yhden veroprosentin ja siellä on perusvähennys pohjalla ja kuntaverotus on progressiivista. Eli tällä laajemmalla määrityksellä perustuloon pohjautuva verojärjestelmä on progressiivinen, kun ajatellaan sitä prosenttiosuutta tuloista, joka jää käteen. Niin, se on vain määritelmäkysymys, miten ymmärtää progressiivisuuden. Varmaan niin kun tulee aina siihen, että mikä on poliittisesti järkevää viestiä, niin vihreidenkin perustulomalleissa on pitkään ollut ihan vaan sen takia toinen tuloveroasteikko, että kukaan ei pääse tekemään sitä väitettä, että tämä tuloveroasteikko ei ole progressiivinen. Niin sinne voi muodon vuoksi laittaa sen toisen vaikka 2 prosenttiyksikköä korkeamman sinne ihan vaan sen takia, että kukaan ei pääse tätä käymään tätä keskustelua, mutta sillä ei mitään käytännön merkitystä. Toinen asia varmaan se, että niin kuin pelkästään verotuksen progressiossa ei oikein mieltä, jos ei puhuta samalla niin verotusta ja tulonsiirtojen kokonaisuudesta. Jos tehdään sellainen perustulo, mihin ei tarvitse enää muita tulonsiirtoja. Perustulo, sen päälle aletaan sitten tienaamaan ja siihen tasavero kaikille. Että se, aina kun sä tienaat jotain, niin sä saat sen. Tämä on mahdollinen malli. No siis näin niin kuin teoriassa, mutta Suomessa, että toimeentulotuen pystyy yksin asuvalta Helsingistä korvaamaan, niin perustulon pitäisi olla pitkälle toisen tonnin puolella, tonni 200 tai jotain. Se maksaa valtiolle niin järjettömän paljon, että... Se maksaa noin 75 miljardia. Ei. Mä teen tässä sellaisen pienen laskelman. Jos tehdään, että maksetaan perustulot 1300 maksetaan verottomana kaikille yli 15-vuotiaille Suomessa, niin sen hinta tulee olemaan noin 75 miljardia vuodessa. Valtion verolliset palkkatulot, osintotulot, vertattavat tulot on tällä hetkellä 73 miljardia suurin piirtein, josta 44% mistään. Se katettaisiin. Ja sen jälkeen niin
sen jälkeen niin kaikki mitä tienataan siihen tasavero. Sä tiedät, että jos sä saat 100 jos siinä on 44% esimerkiksi tai tasavero, tulee jää siitä 60 käteen. Jos se sun päätös haluatko sä tienata enemmän vai teetkö sä sen pelkästään sen perustulon verran. Mutta suomalaiset ja yleensä halutaan töihin kannustavuutta. Tämä kannustaisi kaikkia töihin, jotka haluaa sitä. Mistä 70 tulee, koska eikö valtion budjetti on? Joo, siis mä laskin laskema pitää perustulon pitää paikkaa, joo menee tohon, mutta siis sehän tarkoittaa sitä, että valtion budjetti pitää, niin kuin verotus pitää tuplata tyyliin niin kuin suuruusluokkana, että tuo homma saadaan pyörimään. Mistä ne rahat otetaan? Tasaverotukset tehdään kaikesta palkkatulosta. Se on nimenomaan, niitä on niitä tulosiirtoja, ei se ole millään. Siis kun vihreät simuloi tätä 600 € perustulolla vuosikymmen sitten, siihen saatiin veroasteet sinne 4-50 ja sillä päästään 600. Sun pitäisi päästä tuplasummaan siitä, niin se ei kyllä, niin kuin ellei se vedä tuloveroja 100, niin se ei onnistu. No. Et jostain muualta sitä veroa pitäisi kerätä. Se on semmoinen mielenkiintoinen juttu, että siinä on sen voi laskea, että jos sulla on tasavero ja perustulo, niin sitä varten, että se perustulo voi olla 50 niin kuin X% siitä keskimääräisestä niin kuin vissiin käteenjäävistä tuloista vai ansioista, niin sitten pitää olla 50% vero. Sen tasaveron pitää olla siis X%, niin sitten tasaveron pitää olla X%. Joo. Ja sitten siihen päälle tulee vielä, jos sä haluat maanpuolustusta tai jotain muuta tällaista kivaa, mitä valtio tekee, jotain muuta. Joo, ei se voi olla 100% tietenkään kaikista verotettavasta. Mutta lähinnä se, että siinä on se prosentti, mitä keskivertotuloista haluaa saada jaettua perustulona, niin se on se prosentti, mikä täytyy verottaa. Siis kun ajatellaan lähtötilannetta, mediaani suomalainen tienaa 3 tonnia ja maksaa sitten jonkun tonnin veroja. Noin suurin piirtein. Eli sen verran kerätään tällä hetkellä niin kuin summan rahoittamiseksi muille, jos nyt ajatellaan, että sen ei itse käytä palveluita tai jotenkaan näin paljon. Ja sen sitten saisi 1300 perustuloa ja sitten sillä olisi siihen päälle eli tilaisi 4300 sisään. Siitä pitäisi sitten päästä siihen lopputulanteeseen, että saman verran jää käteen, niin tässä sinne 2 tonniin takaisin. Eli 2500 pitäisi vetää siitä 3 tonnin palkasta pois. Niin siinä oli marginaaliveroaste lähentelee sitä 100, tietysti se 500 siitä käteen sinne perustulon päälle. Ei se niin kuin ehkä ihan hirveästi kannusta se työn tekemiseen siitä, että 3 tonnin palkasta jäisi 500 käteen. Mä en nyt ole törmännyt. No siis, koska siltä ihmiseltä, joka on mediaalituloinen, niin ei sille voida jättää lisää rahaa käteen, jos halutaan tämän järjestelmän silleen. Jos tarkoitus ei ole lisätä mediaanituloisen käteen jäävää summaa, sun pitää verottaa se perustulo sieltä pois. Ja kun sun perustulo on niin korkealla ja se on niin lähellä sitä nettopalkkaa sille perustulolla olevalle, se lähestyy sen, joka on nyt 2 tonnia tällä hetkellä. Kun se lähestyy 2 tonnia, niin sun on pakko verottaa se kaikki pois, jotta se jää sinne 2 tonniin siitä tulosta. Mutta jos nyt sanotaan, että sä saat 1300 perustuloa, ja 3 tonnia sitten joku maksaa sulle palkkaa. Kyllä. Niin miksi sun tarvitsisi vaan tienata se, minkä sä saisit muuten sitten ilman perustuloa? Niin, no sitten sä argumentoit sitä, että ihmiset jää kotiin. Ja putrokansan tulos laskee, koska ollaan kotona. Ei, kun he tekisivät töitä, he menisivät nimenomaan töihin sen takia, että he saisivat ylittää sen perustulon. Kyllä, kysytään näin. Se, joka henkilö on nyt 3 tonnin palkalla töissä ja sitten saa sen 1300 perustuloa, niin paljonko ajattelee, että hänelle jää tilille jatkossa sen 1300 perustulon päälle siitä palkasta? Hänelle varmaan ehkä, jos sanotaan, että mikä nyt sitten olisi tietää, 40-50% olisi se Eli 40%, eli tonni... Joo, 40% olisi se veroprosentti. Eli veroprosentti olisi 40%, eli siitä hän maksaa 1200 veroa. Ja hänelle maksettiin 1300 perustuloa. Missä se 100 tulee?
Hän sai valtiolta 1300 perustuloa ja maksoi 1200 veroja, niin hän sai 100 valtiolta. Kuka se maksaa? Sen maksaa sitten sellainen, jolla on kovemmat tulot. Okei, eli suurituloisia verotaan yli 100% ja niiden varallisuutta. Ei. Eli heillä on loputtomat tulot ja rahat, kun se tulee. Ei. Ehkä tehdään tämä ekstra. Nyt tehdään liian vaikeista. No siis full disclosure, mä olen Suomen perustuloverkoston hallituksen puheenjohtaja ja voin pyörittää nämä luvut suoraan päässä niiden simulaation, joten niin sanon vaan suoraan. Sulla on tiettyjä ongelmia antaa keskituloiselle niin, että se saa lisää rahaa ulkopuolelta vielä palkan päälle. Nyt hänelle se palkka maksaa. Siellä on muitakin puheenvuoroja pyydetty. Joo, kiitos. Siis mun mielestä tämä on siis todella mielenkiintoinen keskustelu ja mä toivon, että tätä myös niin meidän puolueessa jatketaan. Ja sitten se, että tavallaan näitä mallinnuksia, ne jotka tavallaan todella niin kuin sisällä ja sinun olette pyöritellyt näitä lukuja, niin se on helppo, mutta että olisi kiva nähdä niitä laskelmia myös ja käydä myös tavallaan semmoisen niin kuin visualisoinnin kautta sitä keskustelua. Myös sitten semmoinen niin kuin jatkosteppi tälle tapahtumalle. Mutta tämä on mun mielestä todella mielenkiintoinen ja tärkeä keskustelu, mitä meidän kannattaa jatkaa. Kiitos. Oliko siellä vielä kommentti? Joo, no ei oikeastaan välttämättä nyt tähän, vaan ehkä vähän koko keskustelun kommentti. Siis minun gynekologi, en ole niin millään tavalla talouden asiantuntija, mulla ei ole termit varmaan hallussa, eikä oma talouskaan aina hallussa. Mutta ehkä minä mietin tätä niin silkkaannin kantilta, että mitä se tavan tallaaja oikeasti ymmärtää tästä meidän viestistä, koska minä nyt ihan hirveästi kaikissa keskustelussa kuitenkaan niin saa käteen sitä, että mikä se nyt sitten on se meidän niin kuin verotuksellinen viesti. Ja se, mitä me on ehkä verotuksesta tai miettinyt, että miten niin kuin vihreiden tällainen niin kuin tavan tallaajalle viesti, mitä me voidaan antaa, niin että voisiko vihreät olla sellainen niin kuin oikeudenmukaisen verotuksen puolue? Minusta niin Ville tuossa alustuksessa puhuu aika paljon sellaisia asioita, mitä minä olen itse miettinyt myös paljon. Että esimerkiksi just tämä, mitä tässä on sanottu, että sen työn tekemisen pitäisi olla aina kannattavaa. Eli meillä on aika korkea progressio ja ollaan varmasti aika paljon siinä tilanteessa, että ihmistuloluokissa niin ei kannata tehdä enempää töitä sen takia, että sitten se alkaa sen verran se verotus alkaa sieltä kuitenkin sit rokottamaan sitä ansioa, mitä siinä saat niistä enemmistöistä, että monet sit jää mieluummin vaikka sen perheen kanssa kotiin. Ja kuitenkin jos meillä väestö vähenee, niin me tarvitaan lisää niitä verotuloja, me tarvitaan lisää ihmisiä, jotka tekee, tai jos me saadaan lisää ihmisiä, jotka tekee töitä, niin kuin se nyt vaan näyttää, vaikka perussuomalaiset potkaistaisiin Suomesta pihalle, niin sitten me varmaan saadaan riittävästi tänne ihmisiä, jotka tekee töitä. Niin olisi hyvä, että ne ihmiset, jotka niitä töitä tekee, niin niillä olisi joku kannustus tehdä oikeasti niitä töitä sitten myös enemmän, jos ne haluaa, jos ne siihen kykenee. Että tällä hetkellä me ollaan vähän sellaisessa tilanteessa esimerkiksi, että jotkut erityisasiantuntijat pystyvät sitä omaa palkkaa ja varmasti niin kuin hilaakin. Että jos jonkun, no vaikka mun alalla, jos nyt joku kardiologi, joka osaa tehdä jonkun ainoan tempun koko sairaalassa, mitä kukaan muu ei osaa tehdä, niin se, jos se haluaa tavallaan hilata sit omaa palkkaa tai se pyytää palkankorotusta, niin ne palkat karkaa aika korkealle nopeasti, koska se palkkaa pitää nostaa aika paljon, että se korvaa tavallaan se palkankorotus sen progression siinä. Ja silloin ne palkat jatkuvasti karkaa helposti ylöspäin ja ylöspäin. Minä olen miettinyt niin kuin sitä, että mikä meidän niin kuin kanta on siitä ylipäätänsä ansiotulojen verotuksesta ja kuinka paljon sitä progressia voi nostaa ja kannattaako sitä nostaa tai nämä kaiken maailman raippaverot, että kuinka kannustavia niitä pidetään. Ja sitten toisaalta se, että mitä mieltä ollaan siitä, että voisiko sitä pääomatuloverotusta esimerkiksi tulla oikeasti vähän lähemmäs ansiotuloverotusta, koska sekin on mun mielestä sellainen kohta, mistä niin kuin tulee semmoinen epäoikeudenmukaisuus siihen niin kuin mukaan, että toinen pystyy nostamaan, tai sitten toinen joutuu siitä omasta palkastaan maksamaan paljon enemmän rahaa tai veroja kuin se, joka sitten pystyy nostamaan niitä. Toi on yksi teema, mikä tuolla työryhmässä on. Se on yksi sellainen, mitä niinku voisi olla niinku ehkä yksi sellainen vihreiden, mitä voisi nostaa esiin. No sitten ehkä se, mitä niinku vihreistä on ollut tärkeää verrattuna vaikka sitten siihen kokoomukseen, niin on se, että kyllä me ihan mielellään maksan vero, jos se menee johonkin järkevään tai sellaiseen asiaan, mikä minusta tuntuu hyvältä. Että sitten just nämä, mitä nyt on puhuttu, näitä haittojen verotuksia, ympäristölle haitallisten tukien poistoja ja niin tämmöiset asiat, mitkä sitten on tärkeää ja mitä pitäisi taas tulla esiin.
tällaisia asioita. Se on yhden nopea heitä. Mainitsit jo sen, että meidän niin verrokkiporukka on Pohjoismaa. Se on myöskin kahlitsee meitä, että meillä ei ole hirveän paljon liikkumavaraa. Jos me ruvetaan hirveän luoviksi tämän verotuksen osalta, niin sieltä häipyy niin hyvin paljon potentiaalia siinä mielessä. Tähän aina vedotaan, että sitten jos me ottaa ihmisiä, mutta niin kuin, silläkin varmaan pystytään jonkun verran estämään. Niin helposti jos sitä pääomatuloverotusta nostetaan ja toisaalta jos meillä on oikeasti palvelut kunnossa, julkiset palvelut kunnossa ja täällä on oikeasti miten hyvä elää, niin ehkä ne ihmiset ei halua täältä niin helposti myöskään lähteä pois. Tai yritykset. Joo, tässä on toi mielenkiintoista, että Pohjoismaat mukaan, koska Tanska, niin siellä on 40% mun mielestä. Muistaakseni se oli enemmänkin, 42 taisi olla. Niin 40 oli se, mitä mä tarvitsin. Niin, olisi se Se oli mun mielestä 42% ja se on ollut siellä jotain 10 vuotta mun mielestä. Ja Mikä on 42? pääomatulo tai ainakin osinko ja siinä oli joku tosi pieni verovapaa osuus. Se oli Yli 4. osaketuloista, niin se oli jo, oliko se niin kuin joku tyyli 10 000 tai jotain sellaista, mikä sai niin kuin alemmalla prosentilla ja sen jälkeen se oli se 42, mutta ei se tietääkseni Tanskassa ole kaikki pääomat. Mutta siinä on, mä ehkä avaan vähän lisää, miten tällaisia asioita ajatellaan, niin ansiotulojen ja pääomatulojen välistä eroa, niin me haluttaisiin periaatteessa olisi niin kuin todennäköisesti tehokasta, että verotus olisi niin sanotusti neutraalia, eli kaikki asiat olisi samalla viivalla. Me haluttaisiin, että ansiotuloja tai pääomatuloja ne olisi samalla viikolla, samalla tavalla verotettuna. Haaste on siinä, että pääomatuloissa siitä nimellisestä pääomatulosta, eli se mitä sä niin sait euroita lisää, niin osa siitä on inflaatiota, koska ne on pienempiä euroja nykyään kuin mitä oli silloin, kun sä hankit sen asian, millä sulle teki niitä euroja. Ja sitten niin kysymys on se, että kuinka paljon siitä oli inflaatiota. Ja jos meillä on tämmöinen järjestelmä, että meillä on niin erilliset veroprosentit niille, niin sitten me käytännössä tehdään jonkunnäköinen arvio siitä, että kuinka paljon meidän mielestä keskimäärin sen pitää olla. Ja toi nykyjärjestelmä, mä en muista mitä nykyjärjestelmä vastaa päästä, mutta Jos sä heitit, se oli yli 3. Joo, se on todennäköisesti joo, että me niinku tehdään tämä arvio suunnilleen sen mukaan, että 1/3 siitä olisi inflaatiota. Ja se on vähän korkeanlainen, jos miettii millaisia pörssituotteita on ollut. Se voisi olla silleen, että se on 4. Ja sitten toisaalta korkotuotoista 6% aika kova, jos 2% meni. No se on se, että on niinku tasapainottelua, koska nämä on tuolta erilaisia. Sitten myös niin kuin puhutaan riskittävästi, että pitää erottaa se, että ei kannata pelkästään katsoa sitä, että mikä on tietyn yksittäisen tuoton verotus, koska usein on niin, että sitten siellä on niin 10 yritystä, joissa osa tuottaa hyvin ja osa menee konkurssiin ja sieltä tulee sellaistakin veromaksua, jossa sitten loppujen lopuksi sijoittajat ei saa mitään, niin se vähän tasaa sitä, eli se nostaa jonkun verran sitä niin todellista veroastetta siitä niin kokonaisuudessa. Koitetaan puhua tuon mikrofonin päin ja vähän kovemmalla ääntä. Jos verrataan mun pitäisi luontia, minkälaista Suomessa ollaan, niin meillä pitäisi olla brittiläinen verojärjestelmä pohjoismaisilla veroasteilla ja ilman brittien porsaanreikiä. Heillähän järjestelmä toimii niin, että on yksi tuloveroaste niin kuin pääsääntönä ja hyvin vähän vähennyksiä, ja normaali työssäkäyvä ei tee koskaan veroilmoitusta, koska se otetaan ennakkoperintäjärjestelmällä automaatiolla. Niin siinä on niin kuin hyvä lähtökohta. Sinne ei kannata tietenkään niitä aristokraateille tehtyjä järjestelyjä leipoa sisään, mutta siitä nyt ehkä Suomessa on pelkoa. Niin tämähän on mielenkiintoinen.
minkä muutoksen sinä tekisit Suomen verojärjestelmään? Joku rohkeasti. Saa hentää ehdotuksia. Mä ainakin lisäisin sitä makeisveroa, koska niitä ei ole nyt sitten persoja manipuloitu katselin kautta. Niin, siis tällaisia terveydelle haitallisia asioita. Hyvä, tämä on listalla. Niin, no, siis joo, se on tästä nyt tietysti tullut, mutta mun mielestä niin verotuksen pitää olla ymmärrettävä ja sen pitää olla niin kuin reilu ja sen pitää olla ilmasto- ja ympäristöviisas ja sitten niin myöskin kannustaa elämään terveellisesti, jos mahdollista. Ehkä tarkistaisin niin, että kuluttajien verotus pitää olla ymmärrettävää. Isoja suuryrityksiä voi kyllä verottaa monimutkaisesti kyllä, mutta se ei välttämättä aina toimi. Mutta saisin yhden sellaisen, mikä olisi myös helppoa viestiä, niin perustuslakiin niin maksimiefektiivinen verotus. Voiko tämä nyt suomentaa toki? Efektiivinen veroaste on se, että kun huomioidaan niin kuin henkilön käytettävissä ja käytettävissä oleviin tuloihin kohdistuvat kaikki vaikutukset mukaan lukien. Toisin sanoen, että jos olisi vaikka 60%, niin aina kun menet töihin, niin ainakin 40% jää itse, että siis huomioidaan sosiaaliturvakin siihen kokonaisuuteen. Nykyään jos menee samaan aikaan menettää työttömyysetuutta ja asumistukea, mikä voi olla ihan mahdollista, molemmat leikkurit päällä samaan aikaan. Veroaste on käytännössä 67,5%, kun se työttömyysetuus vähenee puolella. Ja sitten siitä jäljelle jäävästä puolesta se oli 30%. Vai 35, ei 35%. Paitsi jos olet yksinhuoltaja, niin se on lähtökohtaisesti tapa. No, niin, tietysti korkeammatkin pisteet voi saada. Mutta se oli muistaakseni se oli 67,5%. Alkaa olla jo, se ei ole ihan hirveä katastrofi, se on joissain paikoissa ollut yli 100, mutta ei se kyllä sitä sietäisi alentaa. Mä oon siis jo vuosikymmenen verran plus ihmetellyt, että miksi pienituloiset käy Suomessa töissä. Mutta siinä heille propsit, että kun katsoo näitä efektiivisiä marginaaliveroasteita, niin semmoista laiskaa sohvalla käyvää, niin saa kyllä toimittaja kaivaa ja se kyllä saa löytää. Mutta ison massan osalta niin kyllä suomalaisilla on työmoraali kunnossa, kun katsoo sitä, kuinka älyttömän pieni hyöty siitä on suhteessa sosiaaliturvaan näissä tilanteissa, mitä äsken kuvattiin, yksinhuoltajilla käydä töissä sen sijaan, että vaan hoitamaan lapsia kotiin. Voitaanko me joku uusi ehdotus? Vieläkö on se toiveiden tyyppi? On vielä. Yksityiskohtiin en voi mennä, en tunne alaa niin hyvin, mutta säätäisin yritys- ja pääomaverotusta siten, että se yrittäjien kannuste on osinkoa, vaan pikemminkin jättää sitten voittovarat yhtiöön, niin väännettäisiin ihan kauppoon ja katsoa, mitä tapahtuu. Tässä on sellainen haaste, että silloin me keskitetään tavallaan meidän panokset niihin yrityksiin, jotka on jo olemassa ja on jo isoja. Ja tavallaan se ei paranna mitenkään niiden yritysten asemia, jotka on nyt pieniä tai joita ei ole vielä perustettu ja joilla voisi olla paljon tulevaisuutta. Ja tavallaan mun mielestä me ollaan sellainen puolue, joka mä oon käyttänyt tällaista fraasia, että me ollaan tulevien sukupolvien ja vielä syntymättömien yritysten puolue, niin tässä vetoaisin siihen, että meidän pitäisi olla myös niiden puolella, jotka on vasta suunnittelua. Ei välttämättä se vaatisi säätöä kohdista, mutta tässä nyt on mieltävä myöskin se, että tämä hyödyntäisi niitä korvaverkkoja, mitä tuolla on. En muista, kuka hän on. Kyllä. Me on mietitty ihan vähän sellaista. Joo, greed is good. Joo. Jossain vaiheessa me Jooneksi kanssa palloteltiin sellaista ajatuksesta, että mä olisin esittänyt tätä, että tavallaan osinkoverot vaikka kokonaan pois ja nostetaan vain yhteisövero sille tasolle, miten paljon veroa tulee, me halutaan siihen kerätä. Ja siis muistetaan se, että just nimenomaan niissä jotain uutta suurta kasvua tavoittelevissa yrityksissä, niin sillä yhteisöverolla ei oikeastaan ole juuri väliä. Paljon enemmän voi olla väliä sillä, että mikä on esimerkiksi työntekijöiden
veroaste ja minkälaista koulutettua työvoimaa on saatavilla ja tämmöisillä asioilla. Koska niille se niin fokus on siinä, että mikä on todennäköisyys siihen, että sit joskus 5 tai 10 vuoden päästä, kun me ollaan isoja ja kannattavia, että se tapahtuu, eikä mennä sitä ennen nurin. Ja tavallaan, niin, se yhteisöveroprosentti on tärkeä lähinnä niin kypsien toimialojen yrityksiä. Se nykyinen 20 on tosi alhainen ja nyt hallitus on alentamassa vielä lisää. Eli siinä olisi varaa nostaa. Tämä on yksi, mutta me aloitettiin Joonaksen kanssa tällaista juttua, muistatko miten tämä meni, että olisi joku tämmöinen himmeli, jonka sisällä ikään kuin lähdet sieltä yhdessä yrityksestä siirtää. Että tavallaan olisi osinkoverotus nykyisellä, mutta sieltä siirtää siitä, että tavallaan työstä sijoitat sen uudelleen johonkin. Niin. Hansalaisen rajaton veropuoli. Niin nimenomaan. Joo, siis se on se, että jos sä saat tuloja yrityksestä, mutta sitten sä saat vähentää niistä tuloista, niin mitä sä sijoitat siinä vuonna käytännössä. Eli se vastaa minun tavalla. Jos siirrät hyvin tuottavasta fossiilialan yhtiöstä rahaa johonkin vihreään startupiin, niin tavallaan siinä vältät osinkovero siltä osin ja maksat se vasta sitten, kun se vihreä startupi tekee tulosta joskus. Tämä on ihan pallottelun asteella, ei ole kauhean todennäköistä, että se päätyisi meidän ohjelmapaperiin, mutta sitä ideaa vähän pyöriteltiin nyt seuraavaan. Toiveiden tynnyri, voisin aluksi sanoa, että mä olen 40 vuotta yrittäjänä, pienyrittäjä. Nyt kun puhutaan näistä listaamattomien yhtiöiden verotuksen, osinkoverotuksen kiristämistä, mitä vihreät ei suhtautu, koska julkisuudessa puhutaan, että se olisi nyt joku ainakin väittää, että se on nolla, ettei nyt veroteta ollenkaan, mutta käytännössä se verotetaan siinä vaiheessa, kun se pienyritys tekee sitä tulosta, se verotetaan kerran. Sitten jos mä saan sieltä osinkona ulos sitä, sitten verotetaan toiseen kertaan. Se lopullinen verotus sitten loppuksi aika korkea. Se on nimenomaan 27. No niin. Mutta se on siis pienistä tuloissa. Tiedään 20 000, niin se on aika vähän. Joo, sitten on vielä, että näitä tämmöisiä yrityksiä on noin 200 000 Suomessa. Niin on. Ja siis ei kun usein on siis halvempaa. Joo. Saanko? Mä olen siis ollut 50 vuotta yrittäjänä. Joo, mutta siis se, ainakin sillä alalla, millä minä toimin, eli tietotekniikka-alalla, niin esimerkiksi tämä käytäntö, että sä saat vähentää tappioita vaan 5 vuotta, 10 vuotta osakeyhtiöstä, niin monilla esimerkiksi pelialan yrityksillä se on liian lyhyt aika. Pelin kehittäminen saattaa viedä 15 vuotta, seuraava versio, niin kuin Suomessa pari yhtiö on tehnyt. Se on niin vanhoillista tämä niin kuin vähennysten laskeminen nykyisin vielä. Siinä on ollut omistajavaihto, niin se menettää ne tappiot. Sekin toinen vielä. Ja kolmas se, että jos sä menet välillä töihin, niin sä et saa vähentää niitä tappioita sun työttömästä. Haluatko sä noista aikajutuista kirjoittaa meille jonkun parin kappaleen sähköpostiin ja ehdottaa sitä meidän yritysverotuksen tosiaan? Mutta mä tuun tänne. Ihmiset laittaa mitään muuta ylös kuin, että nykyisen tietotekniikan järjestelmien aikana niin ei sitten tarvitsisi vanhentua ollenkaan. Ei tarvitsisi. Mutta toinen asia, perustulosta kun puhuttiin, niin se, että se nykyinen 700 nostettaisiin 930 jotakin, niin silloin poistuisi köyhyys kokonaan. Ei olisi kenellekään tulot alle 60% kaikkien mediaanitulosta, joka on noin. Se kaikkien on 1500, siis työssä käyviä 3000, kaikki on 1500. Siitä 60% on, se riittäisi. Paitsi tietysti sun pitää maksaa myös lapsille ja silloin tulee kyllä köyhyysrajaa lapsetkin voi olla köyhiä. Niin se johtaa siihen, että sun pitää maksaa sitä myös lapsille, jolloin sen niin kuin hintalappu nousee huomattavasti enemmän kuin vain aikuisten korotus, että sun pitää huomioida se lapsipuolisen. No, meillä on lapsilisät jo olemassa. Joten kun ei yritä poistaa se 100. No, mutta siis joka tapauksessa sitä ei tarvitse nostaa niin korkealle, mutta jos se nostaa vain sinne jonnekin 900, ei siis 600, siis 900, niin vähän yli 900, niin joka tapauksessa silloin köyhyys poistus. Ja mitä se tarkoittaa? Sitä, että ihmisillä olisi vähän enemmän turvaa
ja vähän parempi terveys, kun ei olisi niin paljon kuolia ja kaikkea muuta tämmöisiä, niin sekin auttaisi jo. Ei se niin poista kaikkia ongelmia, mutta jo jossain vaiheessa, jos saataisiin sitä perustuloa edes aikaiseksi, niin se olisi hyvä, mutta jos se saataisiin vielä vähän korkeammaksi, niin sitten olisi vähän erilainen yhteiskunta. Mä oon laskenut sitä. Mutta aikuisköyhyyden voisi poistaa, että ollaan lapsiköyhyyden. No mä olen myöskin 4 lapsen isä, että puhua sellaisesta perustulosta, mikä ei kata kuitenkaan menoja. Ja 900 saa edes kämppää edessä. Mulla on poika, joka elää alle 900 Hesassa, kyllä. Yksi elävä poika siellä. Mutta perheellisiä. No, niin kuin sanottu, olen kasvattanut 4 lasta ja mulla on aika paljon niin kuin suhteessa suunnilleen sitä 900 ollut tulot pitkän aikaa. Välillä on ollut enemmän ja välillä vähemmän, mutta kuitenkin, että on se mahdollista. Niin siis akateemisestihan meidän malli on osittainen perustulo. Mehän ei jaeta perustuloa, joka pitäisi tulla toimeen. Suomalaisessa poliittisessa keskustelussa perustulolla tarkoittaa osittaista perustuloa, jolla ei tule itsessään vielä toimi. Sekin auttaa, joo. Siis nyt kun ei ole sitäkään, niin sitten meillä on isoja ongelmia sen takia. Mutta ei mulla mene hetki. Tiiltä vaan meille jotain. Kohta voitaisiin vielä ihan pikkusen puhua Alvista, jos teitä kiinnostaa. Yes. Hänellä oli joku, Siihen listaamattomia vihreitä. Mutta siis joo, tämä liittyy niihin listaamattomiin yrityksiin. Eli asia on periaatteessa sillä tavalla, että onpas mä tein ihan liian lähelle toisiaan, mutta eli normaalisti, jos sä saat pääomatuloja, sun veroprosentti on jotain niin kuin 30% on se niin kuin tavallinen veroprosentti. Sulla on jotain, mitä sä vuokraat jonnekin esimerkiksi, ja sä saat siitä vuokratuloja, pääomatuloja, maksat tätä prosenttia. Jos sulla on listaamaton yritys ja saat sieltä osinkoa, niin se yritys maksaa 20% yhteisöveroa, ja sitten sä maksat siitä osingosta vielä päälle sitä osinkoveroa tai pääomatuloveroa, mutta sitten se on 25% tästä. Nämä nyt ei ole ihan suhteessa, mutta et se on niin kuin pienennetty. Ja sitten tällä hetkellä ne menee sillä tavalla, että tämä palkki on matalampi kuin tämä 30. 26 tai 26,8, jos on 34. Mainitsin kanssa, että se on siis nettovarallisuusosinko, eli sun pitää olla se varallisuus sieltä sisällä. Joo, pääomatulo-osinko. Joo, tietysti jos yritys ei omista kauheasti mitään, niin sitten tämä ei toimi. Mutta siis silloin, kun te tiedätte, niin puhutaan näistä massimuijat tekee verojärjestelyitä, niin verojärjestelythän on sitä, että ne järjestää, että yrityksen kirjanpidossa näkyy, että niillä on paljon varallisuutta. Ja sitten ne pystyy nostamaan tätä osinkoa. Eli periaatteessa niin kuin yksi puoli asiasta on se, että meidän ehkä kannattaisi niin kuin tehdä tämä verotus sillä tavalla, että nämä palkit on samankorkuiset, koska sitten se on, niin kuin, se on neutraalia. Tämä on itse asiassa tämä on ollut aikanaan aika tärkeää, koska jos sä lainaat sun yritykselle rahaa, niin sitten saat sitä korosta, maksat tätä. Mutta sitten jos tämä olisi kauhean korkea, niin sitten sun ei kannata ottaa osinkoa, vaan sun kannattaa lainata yritykselle rahaa ja sitten se maksaa sulle korkoja ja sitten se saa vähentää ne. Niin sitten sulla on niinku kevyempi verotus sen kautta ja sitten sulla on kannuste siihen, että sä mieluummin lainaat. Sillä tämä oli jossain vaiheessa vähän ongelma. Mutta okei, siis tällä tavalla niinku on niinku tämä neutraalisuuspuoli. Mutta sitten tulee tulonmuunto, mikä on se, että ansiotulot verotetaan täällä. Eli jos sulla on niinku mahdollisuus siihen, että sä otat osinkoja sen sijaan, että sä ottaisit palkkaa, niin sitten se on niinku tämä ero, mikä on olennainen. Ja me ei saada näitä niinku mätsäämään täysin. Siinä on se inflaatiokomponentti sit mukana. Että sekin vielä joo. Mutta silleen, me ei saada niitä mätsäämään täysin. Et jos me vedettäisiin tämä niinku tänne, niin sitten meillä on taas tämä ongelma täällä. Ja se milleen tämä niinku tämmöinen hyvin epätäydellinen tapa ratkaista se, on se, että jonkun verran saa tällä tavalla ja sitten jonkun verran saa tällä tavalla.
Ja meillä on tavallaan, Tanskassa on tämän sorttinen malli, niin kuin mä sanoin, siinä on se osinkotulosta, se tietty osuus aluksi on niin kuin matalammin verotettu, se on käytännössä, se mätsää itse asiassa tosi hyvin siihen niiden pääomatuloveroasteeseen näin, ja sitten se ylempi vastaa aika hyvin niiden korkeinta ansiotuloveroastetta. Niin meillä niin kuin se, mitä me alustavasti ehdotetaan, on vähän niin kuin jäljittelee sitä, mitä Tanskassa tehdään. Mutta sitten on tosiaan just se, että tässä vielä, kun aikaisemmin puhuttiin siitä, että verotaan niin kuin tätä ja tätä, tämä on jotain 53, se riippuu siitä, että laskit siihen mukaan noi työelit ja nämä, mutta on ilman. Eli tämä on kuntavero, tulovero, valtion tulovero ja sairausvakuutus. Tämä on millä tulotasolla? Korkein. Koska tuossahan puhutaan, 30% on alle 30%. Sinne pitäisi heittää 34 pinnaa tuohon oikealle, että se vastaisi toisiaan. Joo, 34. No niin. Mutta siis silleen tämä peruskuvio on kuitenkin niin kuin tällainen. Ja sitten tietysti toinen juttu on se, että tämähän voi olla silleen tosi erilainen eri ihmisillä. Tämä punaisen palkin korkeus, niin sitten sen takia sitä ei saa ihan täysin mätsäämään. Itse asiassa pitkällä aikavälillä olisi hyvä, että olisi sen sijaan, että on niin kuin tasavero tuossa ja sitten progressiivinen asteikko tässä on silleen, että on yksi yhtenäinen asteikko, mutta sitten se esimerkiksi se inflaatiojuttu niin otetaan huomioon esimerkiksi silleen, että pääomatuloista on niin kuin 75% veronalaista. Ja sitten se, niin kuin se, jos me tehtäisiin se nyt tämän numeron perusteella, niin siitähän tulisi korkeampi kuin mitä tämä nyt on. Mutta sitten jos matalampi, niin on pienempi tulos. Mä olen eri mieltä siitä, että ei saa mätsäämään, koska tuo punainen palkkihan ei laske suurituloisella koskaan mustien palkkien alle, koska se nostat aina palkkaa siihen pisteeseen, että se tulee mustan palkin tasolle, jolloin se katti, mitä tarvitsee keventää tuloverotusta, ei ole kovin suuri, jolloin niin kuin aggressiivisella verojärjestelmän muuttamisella, painotuksen poistamisella tuloveroista, esimerkiksi kiinteistöveron puolelle noiden 3 palkin yhtä suuruus on saavutettavissa. Niin siis joo siis jos sitä säätää silleen, että sä saat, jos sä saat niin kuin muuten niitä tavoitetasoja lähemmäs, niin sitten sen niin kuin saa. Kysymys on tuohon liittyen. Tämä niin kuin nähdäkseni lähtee siitä, että verotuksen saisi niin kuin neutraali ja oikeudenmukaisesti. Mutta tässä maan ja maailman tilanteessa, niin nähdäkseni se ei edes välttämättä ole tavoitekaan, vaan se, että tietenkin prioriteetti on monenlaisia, kaikissa puolueissa on erilaiset prioriteetit. Mutta kyllähän meidän tässä maassa pitäisi keksiä semmoinen verotuksellinen kannuste, millä yritystoimintaan saadaan lisää vauhtia. Mikä olisi se semmoinen ihan kunnon mäkistä sitten? Tässä muuten yksi, mitä ei ole mainittu tässä tekijää, on tietysti se, että nykyjärjestelmässä myös sit, niin kuin pörssiyhtiöiden verotussa on aina se joku 43 pinnaa, vai mitä siitä tulee tuolle. Joo, eli tämä on yksi asia, mitä me oltaisiin poistamassa. Okei, eli tästä tämä alkupää on 25% niin kuin listaamattomille ja sitten on 85% pörssiyhtiöille ja myös listaamattomille, jos ne saa riittävän suuria osinkoja, mutta näin. No lisäkysymys on se, että paljon on arvioitu, että jos se nostaa listaamattomia, niin paljon se kertyy valtiolle lisätuloja, onko se niin kuin merkittävää? Koska nyt täytyy muistaa, että suurin osa kohdistuu pelkästään pienyrittäjien verotukseen. No siis kuinka paljon ne pienyrittäjät saa pääomatulo-osinkoja? Ne ei yritä osakeyhtiöllä ylipäänsä, niin unohdetaan se nyt siitä kysymys. Ne pienyrittäjät, ne massat 100 000 yrittää yksityisenä elinkeinoharjoittajana, tai koko keskustelua ei koske. No, minua ainakin koskee, kun on osake. Kyllä, ne massat ei yritä osakeyhtiöllä. Mutta siis silleenkin siinä, että kuinka usein ollaan siinä tilanteessa, että ollaan niin pienituloisia pienyrittäjiä, mutta sitten yhtiössä on suuri nettovarallisuus sille, että sieltä voidaan nostaa merkittäviä pääomatulo-osinkoja. Mä en tiedä, että sopiiko nämä asiat ihan hirveän hyvin yhteen.
Siis tämä palaa siihen neutraliteettiin, eli kun verojärjestelmä on neutraali, niin myös yhtiömuotovalinta on neutraali. Nyt valitaan osakeyhtiöitä ei sen takia, että tarvitaan sitä rajattua vastuuta, vaan sen takia, että sitä on verohyötyjä. Ja neutraliteetti on objektiivisesti, se on aika vahvat perusteet olla sen takia, että miksi verojärjestelmä tavoitettaisiin neutraliteettia. Se on sitten eri keskustelu, kun on neutraali verojärjestelmä, että mihin se veroaste laitetaan. Laitetaanko se korkealle vai alemmalle. Mutta sekä alhaisen veroasteen että korkean veroasteen kannattajan pitäisi kyllä nähdä se, miksi neutraliteetti on hyvä asia. Jäikö se mun esittämä kysymys? Sanotko vielä uudestaan? Toisin sanoen, niin jos ei pyritäkään niin neutraliteettiin, pyritään semmoiseen kohdistettuun verotukseen, joka siis elinkeinotoimintaa stimuloivaa, vaikka se johtaa tiettyyn. Mikä olisi stimuloivaa? Mä ajattelen se, että nimenomaan niin kuin, sellaisen kypsien toimialan yritykset, joita ei kasva, niin kuin sijoittajan katsotaan, että ne on niitä ryhtylehtiä. Se on totta, että ne on siis investointeihin kai tässä ensin pitäisi saada vauhtia. Sivumennen sanottuna, niin lempimaailmassa sijalle. Aika siirtyä palveluyhteiskuntaan, jolloin tuo investointi on sitten vähän sellainen seikka, mutta kyllähän verotuksen yksi tarkoitus on myöskin olla ohjaamassa toimintaa. Kyllä, mutta aina tässä nyt viime kädessä. Pitäisi olla peruste, että miksi mä ajatellaan, että tietynlainen toiminta on parantaa toinen, niin pitäisi olla peruste, miksi me ohjataan tiettyyn suuntaan. Mutta otetaan tässä nyt uusia käsiä, Marika. Joo, kiitos. Mä mietin sitä, nyt toki puhutaan verotuksesta ja niin kuin hyvin olennainen ja tärkeä teema keskustella, mutta että sitten tavallaan sen verotuksen rinnalla ja ehkä vähän liittyen tähän niin näkökulmaan, mitä tuot esille sitten kumminkin se, että me tarvitaan myös sitä niin kuin kasvua sitten esimerkiksi siellä meidän yrityksissä ja mun kysymys oikeastaan nyt niin kuin liittyy siihen, että millä tavalla tässä niin kuin työssä nyt, mitä on tehty tähän veropoliittiseen ohjelmaan liittyen, niin onko siinä jollakin tavalla huomioitu se semmoinen niin kuin kasvua tukeva näkökulma, esimerkiksi vaikka vihreän siirtymän niin kuin, tämmöiset niin kuin yritykset tai uudet innovaatiot, investoinnit, että on tavallaan niin tämmöinen haittavero ehkä näkökulmaa, niin kuin, että onko se jollakin tavalla sit niin kuin ajateltu, että se voisi olla jotenkin osa sitä uutta ohjelmaa? Siis toi haittaveroasia, sehän on niin kuin tavallaan helpoin strategia verotuksessa. Mutta tavallaan, että miten niin kuin me pystyttäisiin sillä meidän niin kuin veropoliittisella näkökulmalla myös tukemaan sitä, että meillä myös niin kuin yritykset lähtisivät vielä niin kuin vahvemmin tekemään niitä investointeja tavallaan niin kuin sellaisia, mitkä on esimerkiksi niin kuin luonnonkantokyvyn kannalta järkeviä ja näin. Niin miten se näkyy siinä ohjelmassa? Niin kuin näin kysyn. Meitä on muuten siis 3 työryhmän jäsentä. Onko se Olen Essi-ympäri. Meillä on Essi tuli seuraan myöhässä. Myös mukana. Niin, haluatko kommentoida? Niin, siis mä just rupesin oikein miettimään, että onhan meillä siis haittaveroista on, mutta olisiko siellä kestävän kasvun ohjelma, mikä on tehty aikaisemmin, niin enemmän sitten tätä. Onko me siinä veropuolessa, niin ei kyllä, mä nyt muista ulkoa. Niin, no se ei ole ollut semmoinen kantava teema siihen. Siis totta kai verotus vaikuttaa. Ja niin kun, mutta nyt jos mä nyt mietin, että mitkä on niitä isoja juttuja, mitkä siihen vaikuttaa, niin varmaan niin kuin esimerkiksi tekoituet, jotka on verotukia ja näin, mutta sitten digitsit kuitenkin on ehkä nyt enemmän jonkun toisen ohjelman heiniä. Meillä on ehkä pieni vääntö siitä, että niin kuin mä ajattelen itse tälle, että viime kädessä se, mitä verotuksella voidaan tehdä, me voidaan poistaa niitä kasvun esteitä ja niitä, niin kuin, että kannuste on just se neutraliteetti, mistä on puhuttu paljon, että silloin kun niin kuin ihmiset ja yritykset saa keskittyä siihen niin kuin bisnesmahdollisuuksien löytämiseen
eikä verosuunnitteluun, niin siinä on mahdollisuus tuottaa kasvua. Ja sitten siellä on ehkä pikkusen sellaista kulmaakin, että kuitenkin tämmöisellä poliittisella mikromanageeraamisella voi jotain saada aikaiseksi ja siitä pientä keskustelua. Mutta... Niin, no varmaan Saara Hyrkkö niin kansanedustajana tietää sen politiikan realiteetin, että tavallaan sitten, että niin. Me ei olla niitä lainsäätäjiä, niin meillä on ehkä enemmän mahdollisuus visioida, mutta sitten siinä politiikan käytännön teossa, niin hänellä on ehkä sitten sen tatsi siihen, että mitä asioita sit voidaan oikeasti saada eteenpäin. Mutta tavallaan siis se pohja-ajatus on oikein, eli se neutraliteetti on niin tavallaan se yksi keino, miten nyt niin ajatellaan siinä ohjelmassa, että sillä kannustetaan sitten niihin tavallaan myös niihin uusiin investointeihin. No neutraliteetin ajatus on silleen laajempi. Se on se, että todennäköisesti kaiken kaikkiaan asiat järjestäytyy tehokkaammin, jos verojärjestelmä on neutraali. Et joskushan siitä on niin kuin perusteltuja syitä poiketa, mutta niin kuin sitten täytyy olla jotain konkreettista, että minkä takia siitä poiketaan. Siis voisi lisätä sen, että jos meillä on tavoite tehdä jotain niin kuin budjetin menopuolella jotain, käyttää rahaa johonkin elinkeinoteollisuuspolitiikkaan tai tällaiseen, niin siihenkin me tarvitsemme sitä hyvää neutraalia veropolitiikkaa, että me saamme ne rahat kerättyä ja meillä on varaa siihen. Tavallaan niin kuin meidän rooli tässä on ehkä vähän pitää ne erillään, että jos on ideoita, että mihin täytyisi panostaa nyt jotain tukia, niin se ei oikeastaan ole sitten veropolitiikan asia. Että me mietitään vaan sitä, että miten siitä verotuksesta saisi. Toki nämä liittyy toisiinsa, koska siellä on ne kannusteet ja me ollaan vähän nihkeitä sen kaikenlaisten yritystukien suhteen. Siinä pitää olla korkea kynnys, mutta tavallaan jos halutaan jotain täsmätukea jossakin, niin sekin riippuu siitä, että julkinen talous on riittävän vahva ja verotus toimii riittävän hyvin. No tämmöinen kysymys, että liittyy tähän, että kun olen ollut tässä viime aikoina alttiina näillä energia-alan kauppamiesten kanssa, että aurinkokennoja ja sitten näitä akkujärjestelmiä on kaupattu ja nämä on kovasti lähestynyt sillä, miten näillä yrityksillä on tämmöisiä mahdollisuuksia tuottaa tätä asiaa. Mä mietin sen, että miten me voidaan tehdä parasta vihreätä veropolitiikkaa sillä tavalla, että tässä vihreässä siirtymässä voidaan olla parhaiten mukana. Ja niitä toimijoita, jotka käytännössä tulee tekemään sen vihreän siirtymän, niin voidaan sitten auttaa sillä tavalla, että ollaan heidän kanssa asianmukaisella tavalla auttamassa toimintaa. Mä en osaa sanoa tähän mitään. Mä jotenkin, siis, jos ajattelee tuota kysymystä sille yleisesti, että miten me voidaan edistää sitä asiaa, niin kuulostaa minusta siltä, että jouhevoitetaan hallinnollisia prosesseja, tehdään asioista selkeitä ja tällaisia, mutta nehän ei ole verojuttuja sinänsä. Sen mä voisin mainita tuosta, että kun puhuin siitä neutraalisuudesta, niin esimerkiksi TKI-tuethan usein niillä on perusteltu syy poiketa neutraaliudesta niin kuin ne tekee. Ja se on se, että se yksi firma investoi johonkin, niin hyödyttää sitä alaa silleen, että jos joku vaikka jollain alalla toimiva yritys tekee, panostaa kehitykseen sillä alalla ja sitten työntekijät menee muualle tai ne juttelee samalla alalla olevien kanssa tai se kehittää sitä tietoleviä. Niin. Ja sen takia sillä on positiivinen ulkoisvaikutus, eli se on siitä, että ne tekee sitä TKI:ta on hyötyä enemmän kuin se mitä ne itselleen saa. Me halutaan, että ne firmat tekee enemmän TKI:ta kuin ne itse tavallaan tyhjössä haluaisi, koska ne ei itse ota huomioon sitä hyötyä, mikä niillä on ulkopuolista. Mm-hmm. Voin sanoa, kun olen asentanut sekä aurinkopaneelit että akkujärjestelmä itselle kotiin. Ei tarvitse murehtia, etteikö ne kohta tulee aika suosituiksi, koska se kannattaa. Niin, itse asiassahan meidän verojärjestelmä on täysin epäneutraali, mitä tulee akkuihin ja aurinkopaneeleihin, koska me on vapautettu arvonlisäverosta ja sähköverosta. Me massiivisesti tuetaan tätä hommaa ja se on aivan väärällään.
Siis, koska nehän ei kotona kannattaisi, jos verojärjestelmä ei todella vahvasti ohjaisi tähän kotiasennukseen. Ne kaikki asennettaisiin keskitettyihin voimaloihin. Niin itse asiassa meillä on aivan liian suuret verotuet kotiin tehtävälle uusiutuvalle energialle. Me hassataan siinä aivan liikaa rahaa. Se voi olla huoltovarmuudelle hyvä asia. Ne on hajautettu. No siis, Pidetään koko Suomi aurinkopaneelitettuna. se aurinkopaneeli vaatii se verkkosähkön tahdistukseen. Niin kun se verkkosähkö lähtee sieltä alta, niin sun sähkö lähtee pois päältä. Tietysti voit investoida siihen, että se toimii saarekkeena, mutta ei sun normaalikotitaloudessa. Vielä näetkö sanoa muutama sana siitä alvista? Se on ihan tämmöinen käytännön kysymys nyt, kun sitä budjettia mietittiin, niin nyt kun on ollut paljon puhetta siitä, että kun joudutaan kauheasti puolustusmenoja kasvattamaan ja muuta, niin mistä se vihreät tulee ottaa sen rahan? No sitäpähän tässä kovasti. Niin. Mehän siis ei tehdä budjettia, me tehdään veropoliittista ohjelmaa. No, sinne nimenomaan niihin keskusteluihin. Niin. No siis se veropolitiikka on niin kuin yleistä, että me mietitään, mistä me saadaan rahaa niin kuin yleisellä tasolla. Yritämme tehdä tehokkaamman ja paremmin tuottavan verojärjestelmän, joka vääristäisi taloutta mahdollisimman vähän ja tuottaisi mahdollisimman vähän haitallisia sivuvaikutuksia. Tässä on kysymys, mikä tulee vastaan aivan varmasti nyt, että näin koko ajan. Mä voin sanoa, mistä mä ottaisin. Mä nostaisin kiinteistöveroa ja painottaisin sitä enemmän maapohjiin. Siis, ja nimenomaan silleen, että sieltä kiinteistöistä tulee enemmän. Mutta tämä on varmaan sellainen asia, mistä mä joudun painia aika paljon. Mä haluan saada sen mistä vihreät tulee ottaa. Tai siis veropoliittinen ohjelma tekee verolainsäädäntöä vuosikymmeniksi. Eduskuntaryhmän vaihtoehtobudjetti ottaa kantaa siihen, että missä niin kuin puolustusmenoja rahoitetaan ensi vuosina. Että nämä on aika eri toimeksiannon asioita. Varmaan, mutta että varmaan niin näistä keskustellaan kaikki, sillä jollain tavalla vaikuttamassa siihen. Olettaisin, että jos te olette nyt talousvihreitä, jotka nyt vaikuttaa siellä meidän talousajatteluun, niin te mietitte tällaista myös. Ne tulee olemaan useamman vuoden. Kyllä näitä mietitään. Mutta ei se tarkoita, että se helppoa. Eikä millään muulla puolella. Ei ole. Mä sanottu, että se on helppoa. Työjärjestys. Kohta voidaan lopettaa. Hyvä. Miten joku varallisuus tai siis näin, en tiedä. Kertokaa mulle. Joo, varallisuusvero on omat haasteensa, jotka liittyy varsinkin sellaisiin ei liittyviin omaisuuteen. Siinä on tällaisia asioita. Samaten vähän kiinteistöverossa, jos on liian rajuja muutoksia. Että jos me määritellään omaisuuden markkina-arvon mukaan, niin se voi olla siis sellaista omaisuutta. Kun joku on muuttanut jonkin taloon jossakin tietyn alueen arvo on noussut ja sitten se on äkkiä liian köyhä asumaan siellä, että sen pitää muuttaa pois kodistaan sen takia. Tai sitten niin tyyli, heidän tällaisen esimerkiksi niin abstraktina, että joku sun tuttava maalaa sulle taulu ja sitten äkkiä yksi päivä Lontoon taidekauppias toteaa, että tämähän on 10 miljoonaa arvo. Sen perusteella tulee lähkästään täällä Suomessa varallisuutta. Tai sitten on metsää, jota on pakko hakata sen takia. Saanko kommentoida? Näitä haasteita. Me ollaan puhuttu siis varallisuusverosta versus niin kuin perintöverosta. Että perintövero on niin kuin parempi vero. Joo. Koska se on tavallaan, niin kuin, siinä ei ole niitä haittavaikutuksia samalla tavalla kuin siinä varallisuusverossa. Että perintövero voisi olla vähän korkea. Nimenomaan, että meillä on Joonas on miettinyt sitä, että jos perintöveron maksuaikaa pidennetään vaikka 20 vuotta, niin sitten käytännössä tulee sellainen varallisuusvero, joka koskee vain niin ylisukupolvista omaisuutta. Tämä on niin kuin, mielestäni ihan fiksu idea, ja että se mahdollisesti päätyy sinne ohjelmaan. Mutta toi 20 vuotta on kyllä vähän. No ei, mikä se voi olla? Se maksaa aikaisemmin. Niin, mutta siis, että jos se antaa pitkäksi sen ajan, niin sitten siinä on mahdollisuus myös hävittää se omaisuus siinä. Joo, mutta jos siis siinä on korko, joka olisi niin kuin valtionvelan koron tasolla, jolloin se olisi tavallaan Ei voisi. Olisiko meidän aika lopettaa tästä ennen kuin avataan tätä uutta aiheesta? Jatketaan tuolla. Me voidaan siirtyä kohta tuonne kupiin. Kiitos tosi paljon kaikille, että tulitte. Auttaa nähdä näin paljon. Menetään luottotiedot ja alkaa siirrytään tarkkelemaan loukuja. Ja
Kiitos myös kaikille, jotka jatkoitte seurata tätä siellä netin puolella. Itse asiassa sehän järjestetään